No niin, tästä mennään nyt. Tässä olisi ollut parkkipaikka tässä. Ei tähän pystynyt jättämään autoa kesärenkaat. Niin tänne. Ei, tänne. Kalalahti. Mennään täältä kautta. Kalalahti 2,2 kilometriä. Oikealla menee Lortikka 3,8 ja 7,9. Kalalahti 200 metriä. Tuonne. Huhtalasta tultu 2,8 kilometriä. Eli se pidenti vähän matka, kun jouduttiin kävelemään sieltä. Lunta vielä riittää tällä polulla. Mutta hyvä tässä on kulkea. Tässä liukastaa oikein. Mutta vielä hyvä. Ja nyt vaelluskengän kärki vähän kasvaa. Kierretään tuolla vähän. On siinä vettä. Ei sitä viitti kahlatakaan. Mennäänpä tänne. Kiertetään tuolta. Oikin joo. Siinä on vähän joo vettä tuossa. Uimalla sitä pääsee. No ei se puoli metriä. Kahlaamalla sitä pääsee. Mutta piti kiertää vähän tuolta kauempaa. Kauempaa. Kalalahti 3,5. Huhtala. Lunta.